Suomen turvallisuus on ollut minulle yksi tärkeimmistä asioista aina. Ja vastaus sen parhaaseen ratkaisuun on ollut minulle selvä jo pitkän aikaa. Aloitin Sotilasliitto Naton periaatteiden ja käytännön toiminnan seuraamisen yli 20 vuotta sitten. Natosta ei suomalaisilla vielä vuonna 2014 ole selvää kuvaa. Vääriä käsityksiä ja tietoja vallitsee yleisesti, aivan kuten EU:stakin. Suomen kannalta ehkä vahingollisimmat väärät kuvat liittyvät siihen, millaisia velvollisuuksia Suomella olisi Naton jäsenenä. Ja siihen, että suomalaisia sotilaita lähetettäisiin sotimaan Yhdysvaltojen sotia ilman Suomen omaa päätöstä. Puhumattakaan siitä käsityksestä, että Suomen ei kannattaisi liittyä Natoon siksi, että sen jälkeen meillä ei enää voisi olla hyviä suhteita Venäjään. Nämä ovat kaikki tärkeitä puheenaiheita. Mutta yksi näkökulma on jostain syystä jäänyt Suomessa vaille julkista ruotimista. Mikä on viime kädessä ainoa asia, joka saattaa estää maahan kohdistuvan sotilaallisen hyökkäyksen? Vastaus tähän on kiistaton ja historian valossa aukoton. Vaikka kaikki muut palikat asettuisivat huonoon asentoon, voi maahan kohdistuvan sotilaallisen aggression estää vain yksi tekijä. Ja se on riittävän kova hinta, jonka hyökkääjä joutuisi maksamaan. Tämä ei ole minulle mikään Venäjä-trauma eikä NATO-kiiman oire. Kysymys on yksinkertaisesti siitä, millä ratkaisulla maamme turvallisuus varmistetaan suurimmalla mahdollisella varmuudella. Tätä mieltä olen ollut jo parikymmentä vuotta. Ja jatkossakin haluan, että Suomella ja Venäjällä on erinomaiset suhteet. Olenhan myös EU-Venäjä-valtuuskunnan jäsen Euroopan parlamentissa.